Morjesta. Hautausmaa palveluita. Entinen haudankaivaja Suntio. Palveluksessanne oikaisen hautakiviä tilauksesta. Hinta-arvio 160-250 väliin käteisellä kohteessa. Saavun paikalle sopimuksen mukaan. Ja hoidetaan hautakiven oikaisu, kuten on sovittu. Mikäli työ näyttää isommalta kuin mistä on ollut puhe, niin sitten on asia erikseen. Mutta muuten näillä mennään. Eli saavun paikalle kangen lapion tarvittaessa apumiehen kanssa ja hoidetaan homma kotiin. Se on oikein komeeta syyspäivää. Nyt jo on lokakuun menossa kovaa vauhtia loppupuolelle. Jatkamme tästä hautakiviä oikaisten.